eli tänään opetellaan, miten jarrutetaan suksilla, eli jarruttamisen periaatteet on täsmälleen samat, mitä talvellakin. Eli periaatteessa suksilla aurataan, mutta erona se, että suksien kulma on vähän loivempi, eli ne osoittaa suorempaa eteenpäin, ja rullasuksien tulisi olla tasapohjalla, eli niitä ei laiteta sisäkantille, vaan pidetään pyörät pystyssä pyörimässä. Sen jälkeen puristetaan rullia aktiivisesti reisillä ulospäin, milloin vauhti luonnostaan hiljenee. Sitten voidaan katsoa pari esimerkkiä. Yleisin virhe on se, että yritetään aurata liian kapealla asennolla, milloin ei saada voimaa sinne jarruttamiseen, niin silloin se suksi ei hidastu. No ja sitten katsotaan vielä yksi vaihtoehtoinen pysähtymistapa. Suksilla voidaan myös ajaa ulos hallitusti.